Ja nyt sitten taktiikka, katsotaan kuka ja missä vaiheessa ruvetaan noita motteja täyttämään. Heikki täyttää jo siihen malliin, että aikoo voittaa tämän kisan. Kolme lyöntiä meni Jussilla Tuonhalon alkaisemiseen. Nyt meni 2. Paranee koko ajan. Ei muuta kuin lisää tsemppiä. Pistetäänpä Jussille 1, 2, 3 yleensä. 1, 2, 3. Annetaan aplodia yksi. Ei kun lisää vaan. Nyt 2 lyöntiä meni jälleen Jussilla. Käytetty aikaa 3 ja 10. Muistetaan tuo Jussin viime kesän maailmanennätys 9.06.2. Siitä on vielä matkaa. Saa nähdä missä vaiheessa Jussi se yhdellä iskulla. 2 on mennyt jo aika monta halkoa 2 iskulla. Yhdellä ei vielä yhtään, mutta vielä se tulee. Siinä oli lähellä jo. Voittaja. Ja tosiaan sauvonta on käynnissä tuolla taustalla samaan aikaan, eli niin kuin näette, joka puolella sattuu ja tapahtuu. Halkastupuoli muistutan alaspäin ja sivulle päin. Katsokaapa sieltä. Mietaa antoi ne hyvät ohjeet. Eli sivulle päin ja alaspäin tulee halkastu. Enpä ole vielä ikinä nähnyt mottia näin nopeaa syntyvän. Kyllä tulee semmoista tahtia, että aivan mahdotonta. Ja tässä vaiheessa näyttää sillä, että kyllä siellä mietamotti taitaa olla korkein. Mutta hyvin tullaan kyllä siellä ihan vanavedessä. Se saattaa olla, että kun hankala puu tulee vastaan, niin siinä tulee äkkiä niitä hukattuja sekunteja. Mutta puita on valkattu kyllä siihen malliin hyvin, että sieltä näyttää kirkasta puuta paistavan joka motista.
Tämä on vallan mahdotonta. Voi hyvänen aika. Minä tein kerran moottorisahalla, isäntä kehu naapurille, että otahan meidän poika tekemään motteja moottorisahalla, että se tekee päivässä 6 mottia moottorisahalla päivässä noita halkoja. Isäntä ja naapuri tuli illalla katsomaan, kun mä olin päivän tehnyt hommia, että ei ollut kuin 3,5 mottia tullut. Niin isäntä sanoi, että no mikä tähän moottorisahaan on tullut, veti sen käyntiin, niin minä kysyin, että mitä ääntä tuo nyt pitää tämän sahaa. Se on. Se on tämä hälonteko